Hei, random mic, mitä? Täällä on mikki. Oh yeah, onko? Mä tarvis sitä. Me käytetään mikkiä tästä lähtien. Jos sellainen on tarjolla. Okei, no me käytetään sitten mikkiä. Ei käytetäkään mikkiä. Joo, elikkä... Saatteko selvää? Joo. Joo, ihan tarpeeksi. VVK. Sitten varmaan... Kuulostaa paremmin! Ota se mikki sinne. Tänään härmätään. Ihan tarpeeksi. Tänään härmätään. Me voitais aloittaa sille, että me esitellään vähän, koska tämän päivän teema on ninja. Näettekö, että mun lukee tässä ninja? Kyllä. Me esitellään minkälaisia erilaisia ninjoja meidän mielestä voi esimerkiksi olla. Otetaan sieltä ensimmäisenä Uno. Mafioso ninja, eli nykyään... Alkoholisti ninja. Eli mies nyt täällä tulee uskoherroja. Sori. Joo. Viispa ninja. Ei vielä. Minä annan teille syntinne anteeksi. Luen kappaleen Raamattua. Joukossa armahdan. Laulakaa. Nyt on ytimekästä. Sitten meillä on niin sanottu Awesome ninja. Puhdasta karismaa, hyvä käyttäjä. Tavaraa on niin paljon, ettei hammaa halaamaan mamu, joten... Ja sitten meillä on Meksikosta tuleva jo kohta kompastuva Gringo ninja. Kierra. Päärakennuksen puolella aika Ja eestä. ehdottomasti viimeisenä ja kaikkein vähäisimpänä viktoriaaninen ninja. Mitä teidän kanssanne tehdään? Jos nää Anttonin hyppi. Ketkäs te haluatte, että härvää teille esimerkkipaikin? Yeah! No antakaa nyt tulla mielipiteitä. Hoidetaan homma näin! Hoidetaan homma näin. Ketkä äänestää? No. Otetaan Viktoriaani. Viktoriaanis ninja. Gringo ninja. Viispa. Näytetään nyt vielä yhdet huudot juopponinjalle. Awesome juoppo. Maestro, musiikkia. Kyllä. Jeff Music Blog. Hei! Terveisiä kotoa! Nimittäin sun vaimo! Ninja pyykkyy. Mä tapoin mun vaimoni niinku sutkin! Koska ei voi olla tarpeeksi aseita. Viina vahvistaa! Ja kaikki alaikäiset osallistujat muistavat, että viinahan on pahassa. Sä potkit tolleen, anna mäkin! Melkein potkit sua! Music Guide. Milloin aseet? No ihan sairaan! Hei, mitä sä lähtee? Kuka tehdä mitään? Selvä homma. Me voidaan hoitaa tää kahdella tavalla. Ootko kuullut rankensuus koskaan? Hei! Tämä liike ei ollut tasavertainen. Uusi yritys!
Ninjalle! Sekä meidän rakkaalle Juoppo Ninjalle! Mitä täältä tapahtuu? Musaa vaan. Sieltä keskimmäinen herra, ja jos hänen kanssaan... Haluttiinko se 2 vs 2 vai? Joo! Ne 2 vastaan. Ketä? Sieltä sinä. Vorocek! Alright. Keskimmäiset herrat tänne. Vielä! Pientä säätöä. Ai pientä! Älä valita. Se lievä ilmaisu. Välispiikki. Linja päin! Mene! Hei! Säestä! Istu ja säestä. Meksikolaiset! Säestä, idiootti! Ottohoit! Jotain. Joo. Toimiiko meidän musiikki? Ei. Oikeesti! Musiikki tulee, jos tulee, jos se tulee, niin sitten me laulamme. Taistakoon! Herra,